No niin, se on Junnuloks täällä taas, tervetuloa uuden videon pariin. Nyt se laitilla noni on mennyt liian pitkällä noin. Musta tuntuu, että on joku mielisairaus, koska plus otsikot. Niin. Nyt eiköhän juuri se, että Junnu vetää poliisia turvaa. Et. Mä en vedä kenetä turvaa, kunhan sanoin sen vitsillä. Ne on ottaisin kaiken tosissa, mitä mä sanon. Et. Mä en haluu lyödä ketään. Että, niin. Miksi mä halusin lyödä ketään? Koska mä en oo se ihminen, ketä haluu lyödä ketään. Ja mun mielestä poliisit on mukavia. Paitsi se YouTuben Suomen poliisi, joka ei ole mukava ihminen. Että mä en jaksa enää välittää kiusaajista. Mä yritin tehdä ilmoitus siitä, mutta ei ole onnistunut, koska YouTube ei enää anna tehdä ilmoitusta. Siinä videosta. Et. Miks. Ai ilato, niin mulla on kysymys. Miks mä edes halusin lyödä poliisiin? Mun vastaus, että en halu lyödä poliisiin, koska. Niin. Kunhan vastaan on vitsillä se. Koska mä en ole sinne tyyppi, joka hakkaa toisia. Et. Lopeta toi kiusaaminen toi Toni. Joo, jos niin, mun menee kohta hermot sun kanssa. Estä sut silleen, että sä pystyt kommentoimaan mitään. Tai jos kommentoi, niin mä en näe mitään kommenttia, mitä sä laitat. Ei! Mulle soitetaan taas. Mut joo. Lainilla Toni on kiusaaja, koska sen eteen minusta jotta pilavideoita. Koska mä en nyt pila videoita. Minusta nehän. Et. Voit lopettaa se kiusaaminen. Tähän paikkaan. Joo. Nyt etkää. Nilatkaa. Kommentoita. Se on moikkaa.